resta buttato a guadagnare, da fatto. Auto toimii, tai alusta toimii pirun hienosti. Täytyy vaan luottaa siihen omaan tekemiseensä ja antaa mennä vaan, että turhan varovasti, niin kuin viime pätkälläkin siellä loppupäässä, niin otettiin pois. Että täytyy antaa mennä vaan, mutta sitten taas tuolla pitkillä suorilla tuntuu, ettei välttämättä vieläkään oikein kuli. Mistä löytyy lääke parantaa? En tiedä, nyt täytyy tutkia varmaan jotenkin dataa, että kyllä tullaan sukkasyydärissä, mutta kun se ei vaan noilla pitkillä suorilla tuntuu, että tulee rajoitin turhaan aikaisin vasta, että onko välityksessä tai jossakin sitten vika, että penkki. No, auto on hieno kuitenkin maaliin, tarkoitus. Joo, eiköhän. No niin, tsemppi. Kiitos. Madcrock-ralli maalissa. Madcrock-sponsoriautolla tulee Markus Manninen. Kuinka tää päivä meni? Maalissa on tää viireä paholainen. Ei sinne. Se oli semmonen ralli. Sulla oli kartturin kanssa 500 veto. Saiko kartturi pitää rahat vai otitko haltuun? Saisin nyt perhana vielä pidetty. Ei tässä... Nyt täytyy mennä jotakin tutkiin tonne konepelialle, mitä siellä löytyy. Ei tää voi näin jatkua. Ensi vuonna viedään sitten kartturi 500. Todellakin. Ja katsotaan mitä muuta. Onnittelut maaliin pääsee. Jees, kiitos.